Okei, terve taas. Tänään mä haastattelen paria hemmoa LPS-elämää-sarjasta. Okei. Toivotetaan tervetulleeksi ensimmäinen haastateltava. Tervetuloa Mei Vajimaa. Hei Mei. Hei Liisa. Miltä tuntuu olla mukana vain LPS-elämää-sarjassa mukana tälläkin kaudella? No, aikamoinen saavutus. Luulin, että saan olla näyttelijänä vain 1 vuoden, mutta ura piteni sittenkin vuoden. Toivon, että saan olla vielä 3. kaudella mukana. No, hyvä. Nimittäin olet todella hyvä näyttelijä. Mitä sarjassa tapahtuu tänä vuonna? Voitko paljastaa? Voinhan minä vähän. Esimerkiksi Mei älyää tosi rakkautensa. Oi, miten hienoa. Uskallatko paljastaa kehen? En. Ei niitä voi paljastaa vielä. No ei niin. Mitä muuta? Saanko Mei sydänystävän? Saa. Ai, kukas se on? Se tapahtuu sitten sarjassa. Kiitos Mei. Voit mennä. Kiitos. Seuraavaksi haastattelen Paavoa. Tervetuloa. Terve Paavo. Saako Paavo tällä kaudella jonkun tyttöfriendin, koska viime kaudella ei tainnut tulla oikein osumaan? Joo, Paavo saa tällä kaudella tyttöfriendin. Ai, kenet? Jompikumpi puudeleista en voi paljastaa. Vai niin? Jos tiedätte, kehen Paavo rakastuu, niin älkää kertoko kellekään. No Paavo, miltä tuntuu olla mukana sarjassa? Se on todella hauskaa, koska haaveilin pienenä näyttelijän urasta. Vau! No, kiitos haastattelusta Paavo. Olkaa hyvä. Tervetuloa Pipi! Terve! Anteeksi. Vähän tuli juttu. Niin, tuolla kun meillä on vähän valo-ongelmia. No tuo yksi tuolla vähän sählää. Okei, aloitetaan. Pipi, miltä tuntuu olla mukana? Todella hauskaa. Olen halunnut jatkaa sarjaa jo kauan ja olla mukana. Sitten pääsin taas mukaan paholaiseksi. Onko hauska näytellä paholaista? On, koska niistä puhutaan sarjassa paljon ja kaikenlaista. Se on totta. No, saakos Pipi taas tuo sähkö, odotas. Noin. Anteeksi. No, saakos Pipi jonkun sydänystävän vai? Joo, se on hyvisten puolelta. Ei voi paljastaa kuka. No, kiitos haastattelusta, Pipi. Olkaa hyvät. Tervetuloa, Marika! Hei! Sinä olet taas päässyt omaan rooliisi. Ei, etkö sinä ole tuon... En ole kenenkään sisko. Niin juuri. Niin.
Mitäs Marikalle tapahtuu? Voitko paljastaa jotain? Voin, toki. No, Marika ei saa rakkauttaan vielä tänäkään vuonna, mutta Marika saa parhaan ystävän. Ai, onko se Sissi? Ei! Ei ole. Tai no Sissi on kiva, mutta se ei ole hän. Selvä, kiitos Marika. Tervetuloa Masamune! Terve. Hei Masamune. Hei. Miltä tuntuu olla mukana tälläkin kaudella? No, se on tosi hauskaa. Voitko paljastaa jotain? Voi. Masamune saa rakkautensa vihdoin. Ai, kukas se on? En kerro. Ai. Harmi. Ei se ole harmi. Se selviää sarjassa. Ehkä toisessa osassa. Ai, hyvä. Pitääpä katsoa. Onko hauskaa näytellä vielä yksi kausi? Joo, olen haaveillut toisen kauden näyttelijän hommista jo paljon. No, hyvä. Kiitos Masamune. Kiitos. Vielä tulee Sissi. Tervetuloa. Kiitos. Sissi. Miltä tuntuu olla vielä mukana? Todella hauskaa. Haluaisinkin näytellä vielä tämän kauden. Upeaa. Meillä on niin monta halukasta näyttelijää. Niinhän meillä on, koska me rakastamme näyttelemistä. Niinhän se. No niin. Tulkaa, Marika. Mei. Masamune. Paavo. Okei. Ehdotan vain, että katsotte sarjaa. Adios. Moikka.